I don't think he got any reward for it, but I want to thank Rocky for making an important place when we needed it. Yeah. Here we go. RC the beast. I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa. I'm waking up, I feel it in my bones. Enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Robert Johnson on semmoinen kaveri, että hänet täytyy kyllä saada kaatumaan, jos hän tuolla on. Ja aivan vapaaksi jää sitten Rocky Chasulli tuohon peliin. Ja kyllä tässä tilanteessa nyt Ante Kniivilä, joka siis toimii Roostersin hyökkäyksen koordinaattorina, kutsuu nuo peruspohjat noihin hyökkäyksen peleihin, joita sitten Robert Johnsonilla on vielä. Saman tuo hankalainen heitä kiinni. Joo, hän voi kuvitella vaikka omalla kotipihallaan juosta siinä täysiä. Kolme karsintaheittoa, sitten katsotaan päästäänkö jatko eri. Roosters syökkäsi ensimmäinen yritys kentällä. Robert Johnson heittää ja välittömästi heittopeli myöskin tuottaa tulosta. Rocky Chasulli ottaa pallon kiinni, eli Robert ja Roberto, joka siis Rocky Chasullin oikea ristimänimi on, niin akseli toimii välittömästi. Hannu Abonse on siinä noin sylinmitan verran takana tuosta. Ja taas tekee tuon eron 21 pisteeseen. Kyllä tämä niinku Roostersin hyökkäyksellä nyt on tämä ajurin homma tässä nyt taas näköisesti. Kyllä, ja kun vielä Rocky Chasulli juoksee tässä tilanteessa uudet yritykset. Pelikello jatkaa käynnistää välittömästi, kun ketjujengi saadaan tuonne sivu laitettua varsin. Mutta juuri siitä viereisestä väliköstä, kuten Pajatsossa konsanaan juoksee Kimi Linnanmaa. Ja tällä kertaa menee sitten nopeasti toisella. Joo, tuossa Wolverinesin puolustus on nyt tuossa 3-3 stack-muodossa, joka tarkoittaa sitä, että he ennakoivat tätä Roostersin heittopeliä, eli asettaa noita. Ja Rocky Chasulli tekee tämän päivän. Stadion kello näyttää tällä hetkellä tasan minuuttia, niin näyttää myöskin meidän virallinen pelikellomme. Kun sitten tulee Tuomas Arminen antamaan painetta Robert Johnsonille, ja Arminen on kyllä pelannut pirteästi, mutta niin pelaa myöskin Johnson edelleen. Sieltä löytyy vapaasta Rocky Chasulli, ja Chasulli lisää Roosters johtoa. Tuo downi kestää lääkkeen tuollainen 4,50 jaarinen linkous, ja lopulta vastaanotto-osastona Rocky Chasulli, mies joka vanhemmat tällä hetkellä katsoo. Roosters tuohon lentopakkoon, mitä se verran syvällä on Roosters. Does he go fast pace? And he steps up to the pocket, finds someone over the middle for a new first down. He was wide open too. He was wide open. Roosters
pitkälle ja siitä käynnistyy Roostersin seuraava hyökkäysyritys. Rocky ottaa pallon kiinni ja lähtee juoksemaan pallon kanssa ja punnertaa siitä keskeltä. Ja nyt tullaan sitten edellisen pelin suunnilleen aloituspaikoille, eli noin 2 yardin linjalle, josta Roosters pelaa hetki kuluttaa 3. yrityksen. Joten nopea katsaus Johnsonilta aluksi vasemmalle, sen jälkeen nopea heitto. Laajan taakse, hyökkäyksen linjapelaajat tekevät tuon heiton jälkeen tilaa Hollisille ja Hollis sitten vapaasti katsoo, milloin hän lähtee juoksemaan omaa kuviotaan. Tällä kertaa Rokic saa sulille tuo nopea uloskuvio, se onnistuu. Kalleda sillä taklauskuulissa, mutta sen verran tilaa tuossa on aivan rannalle puhunut, kun siinä menee laitahyökkäjä ja yksi pystyyn, yksi ulos, yksi sisälle. Ja snappi tuohon ja Karvana lähtee, mutta niin vain. Rocky punnertaa ja Rockyhan punnertaa komeasti tuonne 40 järin linjalle asti ja ottaa samalla joukkueelleen uudet ensimmäiset yritykset. Ja kyllä juhannustauon jälkeen Rocky Sasulli on kyllä tullut erittäin vahvasti Robert Johnsonin ykköstargetiksi. Ja Roostersin heittopelissä voi tietysti poimia näitä pieniä nyansseja, että kyllä näillä ensimmäinen ja 10 tilanteella lainkaan puolustajan tai hyökkäyksen käsissä kiinni, silloin mennään edelliseen aloituspaikkaan. Nyt tämä heittopeli poistaan onnistuu ja jälleen Rocky Sasulli löytyy vapaana kentältä ja nyt sitten juuri sisemmän laitahyökkäjän tontilta Robert Johnson löytää näitä omia laitahyökkäjiä. No kyllä tämä on. Pitkään mihin suuntaan lähtee peliä laittamaan ja nopealla heittopelillä löytyy Rocky Sasulli. Ja näin ollen Roosters kasvattaa johtonsa jälleen 10 pisteeseen, kun Sasulli ottaa tuon pallon kiinni, joten näin ollen ei epäselvää siinä. Ja Sasulli loistava liike ja nopea ja en tiedä mitä. Siinä mentävää 2 jaaria. Heitä kuitenkin sitä ottaa juoksumalla.